pois! Tänä syksynä. Jos jatketaan huomenna. Kaksi maailmaa kohtaavat. Ei hätää, mummo. JC hoitaa. Suuria tunteita. Tiedän, että olet lahjakas, mutta muista, taikuus on vaarallista. Joo. Mikä on pahinta, mitä voisi tapahtua? Mahdottomia valintoja. Ai, sulla oli velholeikit kesken. Nääspeksi 2023 esittää. Voisipa maailmassa olla oikeaa magiaa? Kumpa en olisi ikinä syntynyt velhoksi. Hyvä pöhinä on kaikki, mitä tarvitaan. Jos mulla ei ole taikuutta, mulla ei ole mitään! Näistä tulee parhaat tanssiaiset Hokkus ikinä! Pokkus Baby. Takaisin taikamaailmaan.